Sarsensen! No! Nyt alkoi onnenpäivät kato. Mitä noi on? Uuno maksoi appiukon perinnön ennakkoon. Tästä 500 markan sekit. Mitä hemmettiä? Jäsenmaksu. Herrat ovat juuri liittyneet rauhanyhdistys rauhanmiehiin. No ei varmaan olla... Kyllä varmaan on. Me emme hyväksy kenenkään muun rauhaa kuin rauhanmiesten, ei varsinkaan rauhanturvaajien. Tuliko selväksi vai väänänkö? Tuli. Tuli selväksi. Rauhanmiehet tervehtivät näin. Te! Käännös vasempaan päin. Tahdissa, marssi!